Kyllä mä näen hyvin. Varmaan moni on kaatunut näihin portaihin. Tämä on vähän liukasta kiveä. Tosin ei nyt, mutta luulis sitä sateella on. Joskus häikäsee, mutta ei nyt kyllä. Mulla on kyllä lasit tuossa mukana, jos tarvitsee. On tää lippalasti, niin tää auttaa. Viime vuonna arabipuolta löysin minun selkään. Jostain täällä filmin yksin kävelemässä. Jonkun matkan takana oli toiset, niin täin näytti. Ajattelin, että tuon ikäistä voi, jos vähän voi. Siinä oli jotain kaverillista, mutta siinä oli myöskin sellaista elkikuria, että sen huomioi siitä voimasta, että ihmisen tarkoituskin oli. Joo. Tässä on taas kynnys.